Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt onkin tämmönen erikoisjakso kyseessä, että tehdään vähän samaa, mutta ei kuitenkaan. Tänä viikonloppuna on Oulussa Stadion Snowcross, ja me on siellä Pekka Moilasen kanssa, vaan Pekka Moilaselle huoltomiehenä ja huoltotiiminä. Me lähdetään tästä kohta ajelemaan kaupunkiin päin ja Pekan tyköön, ja siellä sitten hypätään autoon ja lähdetään ajelemaan Oulun päin. Ja kuvaillaan siinä sitten tilanteen mukaan. Huomenna on kisat. Jos kerkiä, niin me kuvaa videota, ja jos ei kerkiä, niin en sitten kuvaa valitettavasti. Mutta tää on vähän niinku semmonen behind the scenes, mitä tapahtuu kisapäivän takana silleen. Niin hypätään mä tuonne Pekan tyköön kuule. Näin tultiin äkkiä tähän Pekan tyköön ja täällähän se mies on itse jo talliin hyppäämiseen. Aletaan tuosta laittaa RS:ää kyytille. Miltä se näyttää tuo meidän ajokeli? Eiköhän me tästä selvitä. Niin. Siirrytäänpä tallin puolelle. Minkälaista on meillä? Mitkä reivit sulla on? Eikö meillä jotain ponderia? Tuossa laiteltiin Pekalle tuo ponteri paikoilleen tuonne kelekkaan. Eiköhän se pysy siellä. Niin. Ponterihan se ottaa kierrosaikoja sitten, aina kun mennään, niin kierroksia raalla. Niin. No teepithan on kyllä aika makien näköiset. Joo, Maksimi kyllä täräytti. Niin. Tuli oikein mieleen. Erottuu pakasta. Kyllä. Mullahan tulee sitten samalla kuviolla, mutta ehkä vähän eri väreillä tulee. Niin. Tulee aika makia sitten polariksestakin. Niin. Se on niin hyvä pohjat teki Pekalle. On poka hierottu. On hierottu. Leppua ja köytille. Oi, mutta. Turvallisuus ensin. Joo, varsinkin tämmöisellä kelillä. Pöpperökelillä. Kava, että näkyy. Joo. Ja katoinkin, että tässä on vähän vauhteja. Joo. Rikkotelttahan meillä on mennyt jo eiltä kuule tuossa. Joo. Manageri on vienyt. Sinnehän se meni näppärästi. Mahtuuko se Pekka missä se pois ennäksi? Ei leiposti. Pitääpä hakea tuohon liinat valmiiksi. Huoltomies hommia. Liinojen haku. Pidannut sitten kaikki nämä kyytille. Kelekka, pensat. Ja mies. Mies, kuski, hätäri. Omaiset ovat nähneet. Kovaa jo. Jaa, sitä ollaan jo edetty aika hyvin. Ollaan tässä päästy nelostielle Ouluun.
Ouluun käännetty, niin sehän on jo silloin voiton puolella. Ja täällä päin tämä keli oikeastaan ei edes pahaa. Ei tule lunta enää, niin pystyy ihan mukavastikin ajelemaan. Se on se Pekka selvittelikin jo, että miten meillä saadaan kärryt kisapaikalle ja varikolle. Ja tuota niin, siinä on vähän kaiken näköistä hommaa, että tilan puutetta ja kaikkea semmoista siellä vissiin. Niin siinäpä sen näkee sitten paikan päällä, että miten hommat hoituu. Ja pitääpä tässä sitten päivitelläkö päässään Ouluun ja pehkeet sinne ja vähän kuvata sitten vaikka kisojakin siinä. Ja saapi vähän näitä perjantain kisojakin sinne. Siellä ajelee junnut pikkukelekoilla, niin pikkusen pärryyttelee, niin sehän se on viihettä. Eikä tähän väliin saa laittaa mutta. No, sehän vähän niin kuin sitten vähän niin kuin jakaisi tämän ikään kuin tämän kortin. Tähän ei ole vielä jakautunut niin yhtenä. Jaha, sitähän päästiin tänne paikoillekin ihan näppärästi. Tuossa pikkusen värkättiin tuo, että saadaan autoa parkkiin. Ja Pekka ja siinä ja sitten Jukka toisena kameramiehenä. Ja tässä tänään on vähän tämmönen päivä, että katsellaanko muut ajaa ja kohta lähdetään tuohon pesäpallostadionille, niin lähdetään sinne katselemaan, siellä kohta kovat äijät ajelee. Ja ei mitään, tämmönen mukava pikkunen pari astetta pakkasta ja pikkusen tuulee ja lunta tulee, niin mikäpä se. Jaha, tässä on sitten ilta tämmöstä kattelemista ja kuvailua ja eihän siinä. Kyllä tämä tästä. Vinteri on joutunut ramuttamaan kyytille. Päivä. Päivä. Ja miten se meni? Tämä, oliko hyvin järjestetty? Oo, vimpan päälle. No, on aina hieno tunne. Täällä on aina kaikki kohillaan. No niin. No niin, sieltä on onneksi on kolmikolla ja nyt sieltä puskee kolmikolla. Mulle tässä päälle, että veteraanit vielä silmille eteen. Siellä kolmanneksi. Tätä vuonna saadaan tarjotaan se veteraanit voittaa, niin hänet pitää pestä. Otetaan Härköseltä nopea kommentti siihen vielä. Hiitti ykkönen alkaa tässä ihan kohta ja katsotaan tästä tämä lähtö tässä Allan poikien kanssa ja Jukka testaa tuossa, että saako tästä hyviä kuvia lähtökurvista ja siellä ne pojat on jo valmiina oottelleen. Katsotaan, otetaanpa videolle lähtö sitten. Laamanen on vielä tässä, Hottinen, Jahja Talaatti vielä siellä sitten sisällä. Numero 1. Tästä lähdetään
loskaa pois naamalta ja Hietalasta tulee isolla loikalla tosiaan tuossa perässä ja Hurskaisen Juha Oululainen kolmantena, mutta nyt pikkusen kontaktia ja Marini on siinä neljäntenä. 106 tulee kyllä siellä Martin. Keula ja alusta näin. Niin ja. Kyllä. Joo. Päästiin Pekan kanssa tänne ihan parkkipaikallekin. Oli tuota... Ei kyllä kukaan vastannut puhelimeen täällä Arinan vastaanotossa, mutta tuota niin... Tuossahan me tultiin... Pumpilla tultiin sisälle. Niin. Mutta ei mitään, pitää tässä alkaa pakkailemaan vehkeitä ja autosta ja lähti tuonne huoneeseen ja iltapalan syöntiin. Ja tosiaan käytiin ihan sittarista hakemassa vähän sapuskaa. Ja kellohan on nyt tuota niin... Varmaan aika lailla 9 alkaa olemaan ja... Ei mitään, pitääpä pakata kapat ja lähteä huoneeseen, niin jatketaanpa sieltä. Näin, sitä ollaan näppärästi päästy. Näin se homma hoituu tuota niin täällä. Pääsee sisälle nopeaan ja... Tämmönen ihan näppärä. Tuntuu, että tää olisi aika uuehko oloinen ja... Sieltähän löytyy kuule jääkaappia ja... Uuden oloinen televisiokin on, että ei ole enää semmonen paksu. Siellä Pekka mieskin vielä mietiskellä, että mitä sitä söi siltapalaksi ja tuota niin. Salaisia aseita. Niin. Joo. Oli 2 erillistä sänkyä, niin saapii nukkuakin. Saa viettää vähän Pekka hajurakoa meikään. Ei ihan taju lähe. Mie laitan jo sukat tuonne haisemaan lattialle. Niin. Joo, ei ne ollutkaan lattialle, kun oli tuossa penkin päällä. Tai eipä siinä. Se oli tämmönen... Onko tämmöset erikoisvalokkeet? Onko? Oon. Täällä on yövalaistut sitä kaikki. Oi. Todi. Joo, tämmönen päivä oli sitten tämä, että katsottiin vähän kuin muut ajoja ja semmoista varikkotarkastelua ynnä muuta. Ja huomenna voimme sitten tästä lähdetään aamupalan kautta tietenkin ja katselen taas varikolla ja puretaan kelekkaa pois ja semmoista, niin katsotaan mitä kerkeä kuvaamaan, mutta ei siinä. Öitä tältä päivää. Jaha, huomenta päivää. Se olisi tuota lauantaikin tästä aloiteltu ja Pekka tuossa jo vähän valmistautuu pukkeen päälle vaatetta ja itsekin pitäisi tässä noussa jo ylös, mutta käytiinhän me tuossa aamupala syömässä. Aivan hyvä semmonen hotelli aamupala ja pauhupesu siinä, että siellä pyörii ja kellohan tosiaan nyt on 9:30, niin tässä varmaan 10 pintaan lähetään ja tuota niin varikolle päin ja puretaan kelekkaa ja alkaa sitten nämä kisahommat sitten ihan niin kuin tosissaan ja vähän tuota alkulämpöjä siinä, että venyttelyä ja semmoista, niin pyssyy mieskin kasassa. Ikkäkin alkaa olemaan jo niin paljon. 25. Niin, ikuinen 25. Hetkinen, meikin on 25. Joo, niin. Joo. Tuntee elävänsä. Niin. Pelkää kuolemassa. Olisiko ollut kymiä auki, niin käy siellä vähän venyttelemässä. No siellä vois kyllä käydä. Vielä kerkeäksi. Niin. Tunti aikaa. Tuo on semmonen homma, että Paavo pesu sinne voimalla voittoa. Kyllä. Siellä on katossa piramidiassa. Jaha. Tässä ollaan lähdössä. It's only water.
nyt ollaan kuulla asian ytimessä. Mikäs tää vieressäkin? Ovi auki. Aukes. Hyvin tuo. Valomerkki. Kato vähän. Kylänmiehenkin tuli paikalle. Niin. Huomenta täällä valomerkki. Joo. Ja vielä ei pääse mihin. Vähän tämmöstä räntää. On. Sitten päälle. Ja pitäisikö se lähteä samalla kauppakeskukseen, kun se ovikin on noin lähellä? Niin, nyt ollaan paikan päällä. Tuossa on tuo vieressä kyllä huutaa nuo aggregaatit, että tuolla ruottalaisilla tuossa, mutta lähden tästä. Ei se varmaan tähän enää mikrofoniin pitäisi kuulua niin pahasti. Ja, niin saatiin tuossa teltta pystyyn ja Pekan kilekka paikoilleen. Ja Pekka kävi ilmoittautumassa ja saatiin rannekkeet. Kaikilla on tämmönen ranneke huoltomiehillä ja sitten kisakuskilla. Ja tarkistin tuossa, että ponteris on virtaa, kun se on ollut meillä paikoillaan perjantaista lähtien. Niin, Pekka tuossa vaihtelee varusteita ja yhdeltä alkoi harjoitukset sitten. Ja kello on nyt vasta kohta 11. Niin, meillä on tässä vielä vähän luppuaikaa ja katastus on sitten kiertävä, niin katsastusmiehet käy tässä katsomassa kelkan läpi, että se läpäisee vaatimukset, että sillä saa ajaa raalla. Mepä odotellaan sitä ja tässä touhuillaan. Pikkusen lunta sattaa ja on tämmönen tosi kirkas ja aivan tämmönen lumisokea valkoinen keli, niin katsotaan minkälainen ajopäivä tulee sitten, niin ei mitään. Mukavaa. Tuu vielä nimi. Tuiski Jukka. Jukka Tuiski. Aika helppo. Muistaa tämän keliin. Antti Tuisku, mutta ei kuita. Se. Jukka Tuiski, kyllä. Tässä katastuksesta meni läpi. Tuossa oli pikku härdelliä ja touhuttiin noin. Eikö mehän selitinkin jo? En muistakaan enää mitä selittänyt. Pekka käypi kysymässä, että onko pukkia, kun noissa lynksi RS-kelekoissa ei ole sitä perää semmoista, se on vaan muoviräpyskä, niin sieltä ei voi nostaa. Niin se pitäisi olla semmoinen, mikä menee sieltä liukurungon läpi. Niin kysyn sinulta Kortaniemi Racingin äijiltä. Se vielä. Tässä toinen puoli. Joku siellä tuhat, jos on jäähtänyt. Se toinen puoli. Voisin kettää sisään lopun. Nämä jo bytte bränsle i elverket. Alltså bara bränsle. Det är bara smal ut i värmen. Ja. Nosta Heikille tuo. Oliko hyvä, että hatsit tuli muuta tuosta savusta? Joo, me katsotaan, että ne olis henkilä. Niin tuo, joo. No nytte. Joo. Ei tässä kyllä videossa ei näy, mutta joo, eli sisältä jarrulla tästä tuonne. Ja on ihan hyvän näköinen homma. Joo, tämä takapätkä aina. Tämmöstä se on tämä oma elämän sankarina oleminen, kun ne pelastaa muita ja meinaa itse saada savumyrkytyksen, kun sammuttaa linja-auto. Tää on sitä motorsportti. Oli vähän actioni. Norrosella linja-autossa mennäs
Me ei mennyt ihan kuin musta länttiä enää siihen. Mitkä bränsle on? Niin, pikkusen bensaa vai? Ei hättää. No, minkäpä sille voi. Tuolko se oli se vippiteltta tuolla, tuo valakone? Niin. Ai, tässä on tämmönen pätty vielä. Tässä on toinen tupla. Meniskö? Meni. Mutta vitu hyös jarru. Joo. Tää se tamppari lähteekin just yli. Joo. Joo, pitkästä aikaa trackvolkkia itelläkin, että onhan siitä varmaan 10 vuotta ylikin käynyt viimeksi rossia ajamassa. Niin vähän katsella ajolinjoja. Siinäkin on pattia. Saattaa kyllä muuttua, kun se nyt lähtee ajamaan. Kun me tuosta tuli niin vauhdilla, niin se huilaa tästä tähän, mutta se töksähtää niin paljon, että melkein sitä, niin kuin puhuttiin. Niin. Kyllä. Suksi suuta. No. Aika pitkä pöytä. On. Tätä ei ollut eilen. Siinä finaalissa vähän tämä tyyppistä, mutta ei Akikaan tullutko johonkin tähän. Niin. Silläkin varmaan ihan hyvä. Profiili on kyllä hyvä, mutta siellä on vähän semmoisia hazardipatteja, missä sattuu. Ei muuten, muuten ihan hyvä. Joo. No ei, kyllä sitä tietenkin joutuu ramppaamaan niin. Aika paljonkin vielä, mutta... Ei kyllä, näyttää siis minun silmään kyllä tosi hyvältä, ei sillä muuta kuin... Elikinhän se tuli aika yksilinjaiseksi sitten noilla vetomiehillä, että se... Joo, se on. Mutta tuota, ne on yrittänyt nyt tehdä minun mielestä viime yönä sitä semmoista, että sieltä saattaisi joku yrittää myös sieltä ulkopuoleltakin ehkä. Joo, kyllä siinä oli vähän idea, oli ihan hyvä. Sopin mietin, että tähän saisi helkitinmoisen vallin, niin voisi kokeillaan ja ulkolinjaakin, ettei pukkaisi aina pois sitä. Mutta toi, miten se sitten lähössä pelaa? No se pääsee vähän on, että niin. Se... Mennäisin vaan, että siinä saisi niinku ulko- ja sisällinjan mahdollisuus. Kyllä. Tuonne hyppyrille ja tuonne takalinjaan. Joo. Ja kyllä se eilenkin näki, niin hän joutui sen aina vetämään tuosta pois, kun se tuli se valli siihen joka eräänsä. Mm. Mutta sitten startissa, niin tuota, mä pelkään, että siitä mennään vain yli sitten. Että... Niin, jos jättää tarpeeksi korkea siitä, niin se vaan lentää korkeammalta. Niin. Joo, no, ihan hyvä pointti. Ja aika todennäköinen. Ei, päivystä yksi kelekkä tuonne aitaan, joo. Ihan paskaksi. Joo, varmaan kun tuplasi ja sitten jarrulle siihen pattiin, niin joo. Lähtee. Todin. Idaak, joo. No, hyvä rata. Nyt on vähän parempi rata entä eilen, että on tehty leviämään oloseksi, että niin olisi enemmän ajolinjojakin mahdollista ajaa, mutta sen näkee sitten tuossa päivän aikana, että hyppureita muutettu ja tuota takalinjaa muutettu aivan erilaiseksi. On, huomaa mitään. Kustannusta tulee niin hirveät käryt noista lasikannista, että siinä saattaa tajumaan lähteä, että sitä ei huomaa. Joo, joo. Annu kuusi varmasti. Kyllä, kyllä. Täällä alkaa olleen tässä kohta, alkaa ensimmäiset harjoitukset yhdeltä ja Pekka tuossa lämmiteltiin kelekkaa vähän jo ja ensin menee proolite ja sitten menee tuo sportti. Pitäis Pekkaa vielä saada vähän lämpimäksi itse miestäkin. Ja meillähän tässä siinähän sitä lämpiä kyllä käytiin vähän ajamassakin. Muutenkin olisi hyvä saada. Tuossa oli aikaisemmin oli ne ajoselvitykset, että miten toimitaan tuolla ja miten mennään. Ja sitä ei kerennyt kuvata mitenkään. Ja eikä varmaan kerkeä kuvata noita ajojakkaan tuolla. Mutta tulee sitten Pekalla tulee omaa juttua sieltä, niin voi katsoa niitä ajoja sieltä. Tai sitten se on tuolta Stadion Snowcross Oulu, niin sieltä kans näkee. Ja jes, semmoista tällä kertaa, niin jatketaanpa tästä sitten harkkojen jälkeen. Niin ja, mennäs tulla vähän hiki tuossa saatana, kun piti alkaa melkein tappelemaan. Tuossa saatana, ensimmäinen hiitti meni hyvin ja Pekkakin oli neljäs. Ja hiitti kakkosessa sitten vähän epäonni kävi. Ei päässyt ensimmäistä kierrosta, niin tulee mulku kylkeen ja särkee kytkimet lynksistä. Ja joo, kyllä se on semmoista, että eikä minkäännäköisiä mustia lippuja tule, kun hajotetaan toisen kelekka, vaikka sanotaan, että ei saa törmäillä tuolla niinkö. Mutta semmoista se on, kun ei järjestäjät ei ostia kelekkailun sääntöjä, eikä mitä se on se kelekkailu, niin se on silloin vähän hankala tietenkin, että kun nuo lippumiehet on semmoisia, että ne ei ymmärrä mitään tuosta lajista, niin se on tietenkin vähän hankala. Ei kaikki tietenkään ei ole aivan pöliä, mutta suuri osa
mitä on töissä, niin... Mutta tuota, meillä on paketti kasassa tässä kelkkakyytillä ja katsotaan, jos me saa videota siitä kytkimestä, kun se on ihan paskana. Ja... Vanha skiitorotisko, mikähän numero se oli, joku runkkari, niin tuota... Olokotapilla suoraan kylkeen kurvissa. Mutta tuota... Näkyy varmaan siellä Snowcross Oulun tuota... liveessä. Täältäpä sieltäkin käy kaivamassa klippi siihen sitten, näköisille. Pitää alkaa tässä vaihtaa vaatetta päälle, on pikkusen kuuma tässä, hiki huillaa. Huoltomies laittaa äkkiä paketin kassaan ja tuota, niin, teltat kyytille ja kaikki. Niin. Ja näin tällä kertaa, vituiksi. Tuossahan huomasin, kun videota editoin, että eihän me kuvannut outroa ollenkaan tähän videoon. Ja... No eipä siinä. Vähän meni se päivä sitten vituiksi, alkoi harmittaankin ja tuota niin, mutta tuota, tuossa olikin vähän tuota, ehkä vähän ylireagointia tuossa, kun selitin tuota asiaa, miten tuossa oli hoidettu, mutta tuota niin, eihän siellä saa oikeasti ralla, ei saa törmäillä, mutta tuota niin, ei siinä, lähdetään sitten varmaan yrittää seuraaviin kisoihin ehkä, ja tuota niin, mukava reissu kuitenkin ja pääsee vähän katsomaan kisojakin eri kuvakulmasta, kun on siellä itse raalla tai tuota niin, raan vieressä ihan lähellä ja pääsee tuonne varikolle, niin ei mitään, nähdäänpä sitten seuraavassa videossa. Pitäisi tullakin vähän ajovideota taas lisää ja kuvata vähän. Mulla olisi pari muutakin pikkuprojektia, mitkä pitäisi kuvata tuossa, kun olisi aikaa vaan, niin ei mitään. Morjes!